on hienosti pallulla. Aika iso kynttilä kyseessä tuossa. Tuossa on vähän vielä isompi niinku tästäkin kynttilästä mikä palaa nyt, niin tästä on puolet pienempi, niin 3 kertaa pienempi on yleensä mitä tuolla on myytävänä kaupassa, niin tämä on 3 kertaa isompi kynttilä käynyt pallolla. Tuossa on vielä puolta isompi, paljon paksumpi. Se syttyy tänä iltana vielä. Komia on.